Moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon Sini ja mä oon 21-vuotias. Moikka moi! Moikka kaikille! Mä tulin meidän koiran kanssa tekemään teille videota. Moikka kaikille! Mun kanavalta sä löydät oikeastaan ihan kaikenlaisia videoita, mitä mä vaan ikinä keksin tehdä. Mä rakastan tehdä ostosten esittelyvideoita, koska mä oon aikamoinen himosoppaaja. Haastevideoita sekä yksin että kavereiden kanssa. Moikka kaikille! Hei! Moikka kaikille! Moikka kaikille! Moi! Koska mä höpöttelen teille myös ruotsiksi, koska ruotsi on tosi lähellä mun sydäntä. Fråga nummer 3. Har du några konstiga fobier? Jag har inte riktigt konstiga fobier, men kanske den ovanligaste är att jag är rädd för en bilolycka. Tämän välillä tänne tulee myös lettivideoita sekä muita kauneusvideoita. On tosi monipuolinen ja mä yritän päivitellä tänne vähintään kerran viikossa jotain. Niin tilaa mun kanava ja nähdään taas ensi videossa. Moikka! Moikka! Moi moi!